kaikki, tänään pelataan Tarstableen. Nyt täytyy odottaa sitä laivaa, kun päästäisiin sinne Halloween-maailmaan. Sinne Halloween-portaaliin oikeastaan. Juu. En mä jaksa odottaa, jos ei tunne tän. Mä soitan sit Olli ja mene sieltä kautta. Mä taidan soittaa vaan nyt, odotakaa. Hetki. Sieltä. Oh my gosh, väärä nappula. Soitetaan. Ja mennä Halloween-maailmaan. Joo, mä en halua olla nyt siinä Halloween-hevos. Mulla ei oo nyt ollenkaan rahaa. Mä en tee sellaista peliä, sellaista videoa nyt, kun mä ostaisin hevosia. Mulla ei oo nyt rahaa. Mulla on vaan 2 euroa tässä Tarstableissa. Ärsyttävää. Mulla on 2 euroa. Mä katoin. Mulla on 2 euroa. Ja mä ostin 3 hevosta sieltä Halloween paikasta, mut siitä mä en tehnyt videoa silloin. Mä en tiennyt miksi mä en tehnyt vielä videoa siitä kun mä ostin. Mä en jaksanut. Halloween paikka on täällä nytten. Missä tuolla. Noniin. Jätetään tää ylinopea. Ui! Okei. Tervettiin. Täällä tulee pimeät ärsyttävää. Täällä on pimeät välillä. Siinä on noin. Odottakaa hetki. Joo. Noin. Joo, nyt ollaan täällä Halloween-paikassa. Mä haluaisin mennä katsoa niitä tehtäviä täältä. Tässä oli jotain tehtäviä. Eikö tässä kirjassa ollut jotain tällaisia tehtäviä? Pääseekö täällä kirjaa aina? Opitko taikamaan loisun, etkö oliko kirjassa siis vain salamar onks toi I tai L?